No niin, nyt alkaa sitten kevään huipennus, playoffsit ja Valepa vastassa. Ensimmäisenä täällä piinattavana on huoltoneuvos Jasse Puikko. No niin, milläs meillä Valepaa vastaan ja otetaan erikoisia valmistelijoja, kun on pudotuspeli? No ei mitään. Samalla valmistelulla varmaan mennäänkö tähänkin asti. Hyvä, että saatiin kuitenkin Valepa vastaan, niin se on mukava lähteä vääntää heti. Onko sä erityisen hermostunut sitä, kun mä alkaa? Onko sä jo kokenut mies? No erityisen innostunut ehkä enemmänkin. No minkälainen vastus siinä tulee? Onko huoltaja yhtä hyvä kuin teillä vai? No kyllähän se nyt on. Kyllähän se Roman on varmasti parempikin kuin minä, mutta tota, no en tiedä, Valepaan totta kai jo on hyvä porukka, että sitä saa kyllä antaa kaikkeensa, että saadaan sitten jotain irti, päästään jatkoon. No niin, kiitoksia Jasse. Kiitos. Sitten meillä on tässä valmentaja Mikko. Milläs mielin nyt sitten runkosarjan jälkeen ollaan? No ei mitään, hyvillä mielin tietenkin, että tätähän tässä on tavallaan odotettu kuitenkin jo pitkään, jos ei nyt ihan koko kautta, niin totta kai tämä on huipennus kauelle, niin hyvillä mielillä. Tuota, vastustaja on melkein voi olla kovin mahdollinen, ainakin ennakko. No joo, kova joukkue sieltä tulee vastaan, mutta se nyt oli tiedossa tässä jo jonkun aikaa kyllä, että sarjataulukko oli sillä mallilla, että sieltä joka tapauksessa meille tulee kyllä kova vastus ekaan kierroksella, mutta toisaalta tämä sarja on kyllä aika tasainen ollut tällä kaudella ja pari viimeistä peliä, mitä mekin on Valepaa vastaan pelattu, niin ne on ollut tiukkoja vääntöjä kyllä, vaikka on Valepalle kääntynytkin, niin mä uskon, että meillä on kyllä hyvät saumat Valepa siitä tiputtaa. Ja tuttu joukkue ja varmaan tiedät hyvät ja huonot. Mahdolliset huonot puolikin. No onhan siellä paljon tuttuja pelaajia on Valepassa kyllä ilman muuta. Tietenkin sielläkin on vähän loukkaantumisia ollut heillä, että se nyt on osittain. Vähän sitten jää nähtäväksi, että millä kokoonpanolla sieltä loppujen lopuksi tullaan sitten meitä vastaan, mutta kyllä me valmiina ollaan. Entäs oma joukkue, onko kaikki nyt terveenä, kun keskiviikkona alkaa? Joo, meillä on siinä mielessä hyvä tilanne, että miehet on terveenä, niin päästään kyllä ihan täydellä kokoonpanolla liikkeelle. Sitten tuota, Niklas Seppänen siinä istuu ja muutaman viikon olet pelannut tiikereiden kanssa, niin miltä se on maistunut? No hyvältä se on maistunut, että itsellä oli aika pitkä tauko, niin mahtavaa päästä taas tosi toimiin ja tuossa on joukkueellinen hyviä äijä ympärillä, niin mikä siinä pelatessa. Kunto on nousemassa koko ajan. Kyllä, koko ajan nousee. No mitäs mieltä sinä olet Valepasta vastustajana? No kova porukka sieltä tulee ja on aika laaja rosteri ja niin kuin Mikko tuossa sanoi, niin loukkaantumisia on ollutkin, että vähän saa nähdä ketä siellä on sitten kentällä, mutta joka tapauksessa saadaan kyllä pelata ihan kauden parasta peliä, jos meinataan siitä jatkoon mennä. Paljonko voitto tuolla Vantaalla nyt sitten nosti itse luottamusta, kun vierasvoitot on niin harvassa? No ei se sillä lailla vaikuttanut, että ei sitä nyt sen kummemmin tullut mietittyä siinä. Keskiviikkona sitten alkaa vieraspelillä ja perjantaina ensimmäinen ottelu sitten kotikentällä. Holli Häkä kello 18.30. Tervetuloa.